Jumala armoa, rakas ystävä sinulle, ja kiitos, että olet mukana tässä tänään minun kanssani herätyksessä. Täällä me ollaan Raahen kaupungissa ja Vihannin kunnassa, ja täällä nyt tallennetaan tällainen yksi kuukauden ohjelma. Kiitos siitä, että olet ollut mukana tukemassa tätä ohjelmaa, jota olet voitu tehdä jo tosiaankin yli 10 vuotta. Se on ihmeellistä. Sä voit edelleenkin, jos tahdot ja koet, niin soittaa numeroon 0600 10077, ja sitten sulta velotetaan se noin 10 €. Siihen liittyy paikallisverkkomaksu. Mutta toinen mahdollisuus on sulla käyttää ihan tilinumeroa, ja se tilinumero näkyy siellä kuvaruudun alaosassa, ja sä voit vaikka kopsata sen sieltä itsellesi talteen. Mutta muista sitten, jos käytät tiliä, että se 580028 on tärkeä. Silloin se ikään kuin tulee täsmäavustuksena herätysohjelmaan. Tämä ei suinkaan ole minun oma tilinumeroni, eikä ne rahat tule minulle, vaan ne menee Ristintuki ry:lle, eikä tosiaankaan mun käyttööni, niin kuin sitä on multa monesti kysytty. Tai ihmetelty, että onko se vai ei minun. Voin sulle sanoa, että ei ole minun tilinumeroni. Apostolien tekojen toinen luku, sieltä muutamia jakeita eteenpäin. Tämä on se, joka on sanottu profeetta Joelin kautta. Ja on tapahtuva viimeisinä päivinä, sanoi Jumala, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat, ja nuorokaisenne näkyjä näkevät, ja vanhuksenne unia uneksuvat. Ja myös minun palvelijaini ja palvelijattarieni päälle minä niinä päivänä vuodatan henkeni, ja he ennustavat. Ja minä annan näkyä ihmeitä ylhäällä taivaalla ja merkkejä alhaalla maan päällä, verta, tulta ja savupatsaita. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuu vereksi ennen kuin Herran päivä tulee, se suuri ja julkinen. Ja on tapahtuva, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Herra, me kiitämme siitä, että meillä on tällainen ihana etuoikeus, Herra, sun edessäsi tänäänkin olla. Ja me kiitetään siitä, että meillä on se lupaus Jumalan sydämeltä, Jumalan sanan kautta, että kun me avuksi huudetaan Herran nimeä, niin me pelastutaan. Herra, kiitos, että sä oot kutsunut meitä ja sä oot meidät nimeltä kutsunut, että me kuulutaan sinulle. Herra, kiitos Pyhä Henkisi kautta, Jeesus, rakas, että sinä toimit tänä päivänä seurakuntasi sisällä. Sä oot voimallinen ja väkevä Jumala, ja Isä, sä oot kaiken taivaan, maan ja meren luoja, ja sä oot ihmeellinen. Me kiitetään Jeesuksen, Kristuksen nimessä tästä etuoikeudesta olla täällä tänään ja sinun kanssasi siellä kotona. Kiitos, Herra, että et jätä ketään kylmäksi. Herra, oikein tule Pyhä Henkesi voimalla tuonne koteihin. Herra, kosketa siellä kodeissa, Herra, siellä omassa nojatuolissa sohvassa, Herra, ystävää tällä hetkellä. Että hän saa oikein kokea, että hän ei ole yksin. Että hän ei ole yksin. Vaan katso, Herra, sanoo sinulle: etkö sinä jo luota minuun? Etkö luota minun apuuni? Etkö luota minun johdatukseeni? Katso, minä olen Herra, sinun Jumalasi, ja minä tarkkaan kyllä sinun tekojasi. Minä tarkkaan sinun elämääsi. Olet turvallisella mielellä. Herra sanoi, että minä olen sinun päiväsi loppuun saakka aivoitellut ja tiedän sinun elämäsi. Sen tähden älä huolehdi, äläkä hätäile. Olet täysin turvallisella mielellä. Katso, minun lahjani on annettu sinulle käyttöä varten. Ole rohkeaa käyttämään lahjojasi, niitä, jotka sinulle uskoin. Älä aina kysele muilta, älä kysele ihmisiltä, onko tämä noin tai näin. Opi ja opettele kuulemaan minun henkeni ääni. Sillä minä puhun seurakunnalleni. Minä puhun selkeitä sanoja seurakuntani kuulla. Isä, Jeesuksen Kristuksen nimessä, armahda, Herra, meitä. Herra, me ollaan monta kertaa niin kuuroja, kuulevia ja sokeita näkeviä, Herra. Auta meitä kuulemaan ja auta meitä näkemään. Auta meitä vastaanottamaan. Kiitän, Herra, että sillä kotona, Herra, sä kuljet joka ikisen, Herra, perheenjäsenen kohdalla. Senkin, joka nyt pakenee. Senkin, joka nyt on tullut vastustavalle mielelle Jumalan sanaa kohtaan. Siellä on oikein, mä oikein koen, että perheessä on sellainen vastustava voima. Ja yksi henkilö siellä, joka on ennen niin luottanut, on nyt niin vastaan Jumalan sanaa. Mutta Herra, sä oot
ihmeellinen Jumala ja sä murrat vastustuksen, sä murrat rautasalvat ja vaskimuurit sinä, Herra, murrat henkesi voimalla. Kiitos, että vedät tätäkin ystävää puoleesi. Jeesus, Herra, ole meille armollinen todella perhekuntana ja seurakuntana ja ihan Herra, yksilö, henkilönä, ole meille armollinen. Herra, me näemme paljon, me kuulemme kaikenlaista, Herra. Ja meidän monesti usko horjuu, mutta me kiitämme, Herra, siitä, että sä oot vahva ja voimallinen. Ja sä annat meille joka päivä uuden armon päivän alkaa uudesta. Eilinen on mennyt, rakas, ei sitä enää ole. Sinä sanot, että minun murheeni on minulla niin raskas. Minä en jaksa unohtaa eilistä, sillä minun murheeni raastaa minun sydäntäni. Jeesus, sä oot ainut, joka voit murheellista lohduttaa ja sinä totisesti sen teet. Anna tälle, isä, tälle surevalle ystävälle nyt sinun kosketuksesi ja anna rakkautesi hänen sydämeensä Jeesuksen nimessä. Me ymmärrämme, isä, että tulee päivä, jolloin sä otat meidät täältä ajasta pois ja meillä on tilinteon päiväkin eräänä päivänä. Anna meille, Herra, tänä päivänä, armon päivänä, vielä ojentautua sinun sanasi mukaan ja ojentautua omassa elämässä parannukseen, jos on tarvetta. Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ole ylistetty, isä, nyt ja aina. Totisesti. Amen. Ja vielä joudun vielä sanoa sun kanssa, että okei, nyt tuodaan sun eteesi kaikki, jotka sairastaa. Joka ikinen, joka sairastaa, sairauttaa mitä hyvänsä. Isä, me tuodaan sun eteesi. Ja kiitetään, Herra, että annat parantavan voimasi virtailla tässä maassa. Jokaisen, Herra, sairaan ja raihnaisen kodissa, sydämessä, temppelissä. Kiitos, Herra, että sinä olet voimallinen parantamaan. Ja me kiitämme siitä jo valmiiksi. Jeesuksen nimessä. Amen. Kiitos Jumalalle. Kiitos Jumalalle. Mä hain tänne Raamattuni alle tämmöisen tuen, koska tämä oli vähän hankala, kun tämä on tasainen tämä pöytä. Ja ihme kyllä, siinä olikin Suomen sota. Kyllä se vain niin oli, että me ollaan ole rakas kuule sodassa. Me ollaan Suomessa hengellisessä sotakentässä. Joka ikinen uskovaa saa tutaa sen, mitä on hengellinen sodankäynti tässä ajassa, juuri näinä aikoina. Te Israelin miehet, kuulkaa nämä sanat. Jeesuksen nasaretilaisen, sen miehen, josta Jumala todisti teille voimallisella teolla ja ihmeillä ja merkeillä, joita Jumala hänen kauttaansa teki teidän keskellänne, niin kuin te itse tiedätte. Hänet, joka teille luovutettiin Jumalan ennalta määrätyn päätöksen ja edeltä tietämyksen mukaan, te laista tietämättömien miesten kätten kautta naulitsitte ristille ja tapoitte. Hänet Jumala herätti. Päästi kuoleman kivuista, niin kuin ei ollutkaan mahdollista, että kuolema olisi voinut hänet pitää. Sillä David sanoi hänestä, minä näin alati edessäni Herran, sillä hän on minun oikealla puolellani, etten horjahtaisi. Sen tähden minun sydämeni iloitsee ja kieleni riemuitsee, ja myös minun ruumiini on lepäävä toivossa. Sillä sinä et jätä minun sieluani tuonelaan, etkä salli pyhäsi nähdä katoavaisuutta. Sinä teet minut tiettäväksi elämän tiet, sinä täytät minut ilolla kasvojesi edessä. Pietari saarnaa päivänä, joka oli merkittävä päivä. Pietari rohkeasti tuo esille sen, mitä Pyhä Henki hänen sisimmässään tuottaa. Rohkeasti hän sanoo, miehet, veljet, on lupa teille rohkeasti sanoa, mitä kantaisämme Daavidiin tulee, että hän on sekä kuollut että haudattu, onhan hänen hautansa meidän keskellämme tänäkin päivänä. Koska hän nyt on profeetta, hän tiesi, että Jumala on valalla vannoin hänelle luvannut asettavansa hänen kupeetteensa hedelmän hänen valtaistuimelleen. Niin hän edeltä nähden puhui Kristuksen ylösnousemuksesta, sanoen, ettei Kristus ollut jäävä tuonelaan, eikä hänen ruumiinsa näkevä katoavaisuutta. Tämän Jeesuksen Jumala on herättänyt, minkä todistajia me kaikki olemme. Me olemme sen todistajia myöskin tänä päivänä, sinä ja minä. Amen. Jos sinun sydämessä on Jumalan sana totta, jos sinun sydämessä se elää elävän veden virrat, virtailee Jumalan sanan totuus, niin tiedätkö, sinä voit sanoa vain aamen. Jumala herätti hänet kuolesta ja me olemme tämän todistajat. Halleluja.
Jokainen omalla paikalla. Voit olla, että sä oot erityisellä paikalla todistajana. Voi olla, että sä oot pienellä paikalla, sellaisella pienellä alueella todistajana. Tai sä saat olla suuressa firmassa todistamassa. Siellä, missä sä oot töissä. Älä piilota sitä, mikä sinussa on. Älä piilota sitä. Älä häpeä Jeesusta. Mä vähän äsken tuossa alkuvalmistelussa kuuntelin, että voi rakkaat ystävät, veljet ja sisaret, että ei ole syytä meidän hävetä Jeesusta. Ei muuta kuule, kun etupenkkiin maksu mitä maksu, jos vaan suinkin on mahdollista. Ei hävetä Jeesusta, rakas ystävä. Ei hävetä näyttää, että täällä minä istun uskovien kokouksessa vihannissa kirjastotalolla. Ole rohkea näyttämään sun värisi. Ole rohkea näyttämään, mikä on sinun päämääräsi. Amen. Me ei saada hävetä Jeesusta. Jos me täällä häntä häpeämme, eikä tunnusteta, että Jeesus Kristus on minun Herrani, niin tiedätkö, mitä tapahtuu eräänä päivänä perille? Jeesuskin häpeää meitä isänsä ja enkeleitä edessä. Halleluja. Älä rakas häpeä Kristusta. Eräänä kertana olin jossakin paikkakunnalla. Siellä oli soittamassa eräs lahtelainen poika, porukka, niin kuin täälläkin uljaat miehet on tänään meille ylistänyt ja ylistyttänyt meitä. Ja siellä oli sitten freelancer-toimittaja, joka halusi sitten istua siellä auditoriossa muiden joukossa. Ja hän istuu jonkun vieressä siellä ja hän kysyy sipittäin siltä ihmiseltä siinä, että tuliko sinä kuuntelemaan tätä lauluporukkaa vai tuota Vesavaaran Pirkkoa. Niin hän sanoi, että mä tulin kuuntelemaan julistusta, että mä en tuota lauluporukkaa tunnekaan. Niin se toimittaja sanoi, että kuule, kuka sä oikein olet, että mä sanon sun mielipiteesi täällä lehdessä. Ei missään tapauksessa, että ei saa panna mun nimeä lehteen, että kaikkihan mut täällä tuntee. Ei. Ja sillä hetkellä, kun minä puhun täällä, enkä tiedä tästä keskustelusta tietenkään mitään, niin sillä hetkellä, kun hän sanoo tämän, niin sillä hetkellä minä sanon täällä, että jos sinä häpeät ihmisten edessä Jeesusta, niin Jeesus häpeää sinua. Ja samalla se sanoi, joo, laita vaan. Kyllä sä voit laittaa mun nimen ja antoi nimensä. Joskus me ollaan sellaisia, että me halutaan piiloutua, kun pupuu pensaaseen. Uskossa ei ole, rakas, mitään häpeämistä. Päinvastoin me voimme kohottaa päämme. Voimme ylvänä sanoa, mä kuulun Herran perheväkeen. Mä kuulun Jeesukselle. Mä tunnustan, Jeesus on minun Herrani. Ja nimenomaan, nyt on tullut aika, rakas, tehdä kaikkensa, että olisi valmis sinä päivänä. Täällä sanotaan edelleen tätä Jumalan sanaa. Koska siis on Jumalan oikean käden voimalla korotettu hän ja on isältä saanut pyhän hengen lupauksen, on hän vuodattanut sen, minkä te nyt näette ja kuulette. Sillä ei Daavid ole astunut ylös taivaaseen, vaan hän itse sanoo, Herra sanoi minun herralleni, istu minun oikealle puolelleni, kunnes minä panen sinun vihollisesi, sinun jalkojesi astinlaudaksi. Kunnes Herra panee Suomenkin kansan keskellä vihollisen voiman Jeesuksen jalkain alle. Ja se päivä on tuleva, jos me ei nyyhistellä ja hävetä Jumalan sanaa. Varmasti tietäkööt siis koko Israelin huone, että Jumala on hänet Herraksi ja Kristukseksi tehnyt tämän Jeesuksen, jonka te ristiinnaulitsitte. Nyt kun kansa kuulee tämän Pietarin puheen, niin tapahtuu jotakin, mikä on kylläkin aina tänäkin päivänä mahdollista. Kun he kuulivat, he saivat piston sydämeen. Tuli heti se, että heti oma tunto todisti, että mä oon justiin se, joka olen ristiinnaulitsemassa Jeesusta. Mä oon syyllinen. Minä olen syyllinen. Niin he sanovat Pietarille ja muille apostoleille. Mä uskon, että myöskin sinä oot voinut tänä päivänä tai sinä päivänä ennen kuin kohtasit Jeesuksen esittää tämän kysymyksen. Tai ehkäpä sä tuut esittämään tämän kysymyksen hyvinkin pian. Mitä meidän pitää tekemään? Mitä minun pitää tehdä? Ihan selkeästi mä koen, että nyt on muutoksen aika. Nyt on aika todellakin ojentautua. Mutta mitä minä voisin tehdä? Mitä minun pitää tehdä? Millä lailla? Miten? Niin Pietari sanoi siihen heille, tehkää parannus. Se on se, mitä pitää tehdä. Tehdä parannus.
on varmaan 1,5 viikkoa aikaa, kun Herra ilmestyi mulle mun makuuhuoneessani. Olin rukouksessa ja hän sanoi minulle, että täytyy seurakunnan tehdä parannus. Pitää puhua parannuksen teosta. Amen. Me tuudutaudutaan monta kertaa, tiedätkö, semmoiseen tilaan, että me ollaan uskossa. Me ollaan jätetty elämä Jeesukselle. Ei meissä ole minkäänlaista todistusvoimaa. Ei me ikinä tuoda esille sitä, että mä oon saanut jotakin enemmän kuin mitä tämä maailma voi antaa. Mä oon muuttunut, mun elämä on muuttunut. Ei se tule meidän elämässä välttämättä mitenkään esille. Me eletään normaali elämää normaali ihmisten joukossa, maallisten ihmisten joukossa. Ei se näy meistä, että me ollaan jotenkin uudessa asemassa. Halleluja. Ja Herra sanoo, kun me tehdään parannus, täällä sanotaan, tehkää parannus ja kastettakoon kukin teistä Jeesuksen, Kristuksen nimeen syntien anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Pietari sanoo, että tehkää parannus. Varmasti senkin jälkeen tuli kysymys, että no mitä mun sitten pitää tehdä? Millä lailla, miten? Kaikki ovat syntiä tehneet. Jos tässä salissa on yksi ihminen, joka ei ole koskaan syntiä tehnyt, niin sä voisit tuottaa itsesi ilmi. Koska minäkin haluaisin nähdä sellaisen ihmisen, joka ei ikinä mitään syntiä tehnyt. Ja minä uskoisin, että ei ole semmoista kaksi jalkasten joukossa, naisten tai miesten, jotka eivät olisi elämänsä aikana tehneet syntiä, josta ei tarvitsisi tehdä parannusta. Mä uskon, että jokainen meistä. Täällä on niin monta todistusta, kun meitä täällä istuu siitä, miten me ollaan saatu synnit anteeksi. Miten me ollaan tultu siihen elämän tilanteeseen, että tullut päätepiste ja umpikujaa. Ei ole enää. Kaikki on koettu. Tunsitko sä silloin, kun sä tulit uskoon, että ei ole enää mitään, mitä maailma voi tarjota. Ei ole enää mitään sellaista. Jumala on armollinen. Hän on valtava. Hänen rakkautensa on mittaamaton. Kun meiltä loppuu mahdollisuudet ja meille tulee umpikuja, niin Herra tulee siihen ja hän sanoo, mitä tahdot, että minä sinulle tekisin. Mitä tahdot, rakas, että minä sinulle tekisin. Pietari sanoi sille, että teille ja teidän lapsillenne on tämä lupaus annettu. Tämä oli ihana lupaus, jonka mä luin tuossa alkuun. Minä vuodatan henkeni kaiken lihan ylle. Ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat ja nuorukaisenne näkyy ja näkyvät ja vannuksenne uni ja uneksuvat. Mä uskon, että tämä aika on kuule jo lähellä, että nämä Jumalan profetian sanat Joelista, mitkä alun perin vanhan liiton aikana on puhuttu, tulevat toteutumaan. Uskotko sen, rakas? Alkaa olla jo merkkejä siitä, että todella Jumala vuodattaa kaiken lihan päälle henkensä voiman. Halleluja. Erona aamuna. En varmaankaan ajatellut laisinkaan mitään tällaista, niin mulle sanottivat Arkkimedeen laki. Ja minä oikein, että no mitähän se tähän aamuun liittyy. Ja mä oikein rupesin niin kuin, oikein miettimään sitä ja fundeeraamaan, että mitä sillä voi olla merkitystä. Ja ajattelepa, se on kuitenkin Arkkimedeen keksi sen, että miten tuo asia, joka pannaan veteen, niin miten se ei uppokaan silloin, vaan se vesi nostattaa sitä vaikka sitä astia tai jotain. Että se vesi se on nostate. Ja sitten me yksäs tajusimme, että niinhän se onkin. Jumalan sana on se Arkkimedeen laki meidän elämään. Jumalan sana on se nostate meidän elämään. Sanaa voidaan kuvata myöskin vetenä. Vesi. Ja se on voimallinen. Ja mä ajattelin, niin Herra, anna meille sitä nostetta enemmän, että me uskovina Jumalan seurakuntana voitaisiin olla niin kuin voimalla ja vyötättynä ja totuutta täynnä, totuudella vyötetty. Monilla muillekin sanoilla hän vakaasti todisti ja hän kehotti heitä sanoen, että antakaa pelastaa itsenne tästä nurjasta sukupolvesta. Niin vähän minä ja sinä voidaan tehdä se asia hyväksi. Tekemällä tehdä me ei voida oikein kauheasti mitään. Me voidaan vaan nöyrtyä. Me voidaan vaan tulla sille paikalle, että Herra, että mä oon niin paljon rikkonut sua vastaan. Mä oon tehnyt tuota tätä. Siinä vaiheessa, kun Jumala alkaa kutsua, niin meillähän tulee se halu luetella niitä syntejä yksitellen. En tiedä, tuliko sulle.
että ei koko möykky kerralla ja Herra kiitos, vaan että meidän tulee tunnustaa se oma syntisyytemme. Ja Jumala, jollakin menee siinä viikkoja, toisella menee monta kuukautta ja jollakin menee vuosi, että ei saa millään sitä asiaa niin hyvin sanottua, että tuntuu, että olisi tullut vapaus. Vaan vielä siitä pitää puhua Herralle. Ja meillä on kuitenkin kaiken aikaa vastustaja, joka sanoo siinä vierellä pikkuhiljaa, että onko siihen varma, että sä oot saanut anteeksi. Onko ihan varma, että tuo syntyjen on sovitettu? Meillä pitää päästä sille varmalle paikalle ja vahvalle paikalle, että me sanotaan Jeesuksen Kristuksen nimessä, maa kuulun Herralle, veri on puhdistanut minut kaikesta synnistä, mä oon veren hinta, isä, mä oon isän lapsi, mä kuulun isälle, Jeesus osti minut täydestä hinnasta. Me voidaan sanoa vastustajalle, joka yrittää sanoa tehdä tyhjäksi sen, mitä Jumala teki meidän elämässä, vaikene ole hiljaa Jeesuksen nimessä. Ja hän sen tekee, ja se tekee todella sen. Kuuntele, mitä tapahtui. Pietari on saarnannut, niin tässä sanotaan, että ne, jotka nyt ottivat hänen sanansa vastaan, ne kastettiin. Ja heitä lisääntyi sinä päivänä noin 3000 sielua. He pysyivät apostolien opetuksessa ja keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamisessa ja rukouksessa. He pitivät olevat kaikessa yhtä. Yhdessä rukoilivat, yhdessä tutkivat Jumalan sanaa. Oli keskinäinen yhteys seurakunnassa. Mikä on seurakunnan vastuu? Mä uskon, että Jumala tahtoo tänä päivänä seurakuntiakin ravistaa sillä tavalla, että seurakunnat olisi sillä paikalla, minne Jumala on seurakunnan tarkoittanut. Kun sä tutkit vanhaa liittoa, vanhaa testamenttia, niin siellä puhutaan Israelin kansasta seurakuntana. Israelin kansa, seurakunta. Siellä puhutaan kokonaisuutena, ei eritellä niitä jotenkaan eri lohkoihin, vaan sanotaan, että Israelin seurakunta. Ja Jumalan lasten seurakunta. Mikä seurakunta on? Mä uskon, että seurakunnan tehtävä, se on Jumalan lasten yhteisö. Jeesukseen uskovien yhteisö. Ja mikä seurakunnan tehtävä on? Mikä seurakunnan vastuu on? Mä uskon, että seurakunnan tehtävä on opettaa. Seurakunnan tehtävä on ravita. Seurakunnan tehtävä on myöskin innostaa siihen, että koska armolahjat ovat kuitenkin yhteistä hyötyä varten, yhteiseksi rakennukseksi, että monet uskovat ja me uskovat seurakunnassa innostuttaisiin armolahjoista. Mikäs muu seurakunnan tehtävä on? Me tiedetään, että on monenlaista tänä päivänä liikkeellä. Ajattelen, miten Jumalan sana on niin muuttumaton. Se on tyhjentävä. Tämä on semmoinen ihana opin ahjo, tämä Jumalan sana. Herra pani mun eteen täältä tämmöisen paikan Paavalin kirje Timoteokselle. Ja täällä kerrotaan selkeästi myöskin seurakunnan kaitsijan tehtävästä. Se on aika tärkeä tehtävä. Se on vastuullinen tehtävä. Olen sulle varmaan ehkä joskus aikaisemminkin sanonut, että nyt kun kierrän siellä täällä ympäri ristiin rasteen Suomea jatkuvasti, niin mä näen paljon seurakuntia, missä ei ole paimenta. On johtava vanhemmistoveli ja on vanhemmistoveljet. No me tiedetään, että Evolut-puolella siellä on pastorit ja siellä on kirkkopaimenet. Mutta hyvin paljon vapaissa suunnissa ei ole pastoria siellä pastorin paikalla. Tulee tiedätkö monenlaisia selityksiä. Meillä on niin pieni seurakunta, että meillä on varaa palkata pastoria. Mutta silloin pitää kyllä alkaa rukoilemaan, että Herra, että ne vähäinen määrä siinä seurakunnassa olivat uskollisia seurakunnalle, tuovat sen, mikä pitää tuoda sinne Jumalan varastoaittoihin. Pitää tuoda täydet kymmenykset. Seurakunnan pitää tukea seurakunnan toimintaa. Mutta tiedätkö, seurakunnan tehtävä on myöskin pitää huoli siitä, että evankeliumi menee eteenpäin. Seurakunnan, kenen tehtävä se sitten on? Ei maalliset sano, että nyt Jumalan sana menisi eteenpäin, vaan seurakunnan tehtävä on pitää huoli siitä, että evankeliumi menee eteenpäin. Mä puhun tästä kolmannesta luvusta Timoteoksen toisesta ensimmäisestä kirjeestä. Varmaan on tämä sama sana, jos joku pyrkii seurakunnan kaitsijan virkaan, niin hän haluaa jaloon toimeen. Niin tulee siis seurakunnan kaitsijan olla nuhteeton, yhden vaimon mies, raitis, maltillinen, säädyllinen, vieraanvarainen, taitava opettamaan. Mulla on semmoinen tunne, että saattaa jonkun pastorin korvat punottaa tällä hetkellä, kun mä tätä Jumalan sanan paikkaa tutkin. Tämä on Jumalan sana.
Jos me ollaan oikealla paikalla, halutaan siihen jalon toimeen, ja Jumala on meidät siihen jopa kutsunut, siis mä tarkoitan nyt miespuolisia henkilöitä, niin hänen tulee olla nuhteeton, yhden vaimon mies, raitis, maltillinen, säädyllinen, vieraanvarainen ja taitava opettamaan. Nythän me tiedetään, että Jumalan henki ohjaa kaitsijaa. Jumalan henki on paimenen neuvonantaja, eikö vaan? Mutta hyvin paljon tänä päivänä on palkkapaimenia. Ollaan otettu vastaan työ, ollaan menty johonkin työtehtävään ja tehdään sitä työtä työnä kuukausipalkalla. Ei ole Jumalan tahdosta tietoa oikeastaan ollenkaan. Ei ole ymmärrystä sitä, mitä Jumala kulloinkin haluaa mihinkin hetkeen antaa seurakunnalle. Tuntuu siltä, että pyhän hengen tahto niin kuin pannaan ulkopuolelle sen seurakuntatilaisuuden. Ei juomari, ei tappelija, vaan lempeä, ei riitäisä, ei rahan ahne, vaan sellainen, joka oman kotinsa hyvin hallitsee ja kaikella kunniallisuudella pitää lapsensa kuuliaisina. Jos joku ei osaa hallita omaa kotiansa, kuinka hän voi pitää huolta Jumalan seurakunnasta? Amen. Eikö tunnu, että se on ihan niin kuin järkeenkäypä juttu? Jos omassa perheessä on semmoista villitsevää toimintaa ja se pastori tai paimen tai kaitsija ei saa mitään kuria siellä omassa perheessä sille omalle katraalle, että ne lentää koko ajan kuin perhosparvi sinne tänne, niin kuinka voi ajatella tätä Raamatun paikkaan vedoten, että se pastori tai se kaitsija saisi seurakunnassa aikaan sen Jumalan hengen ja tahdonvoimaisen kurin? Tiedätkö, Jumala on kaikessa järjestyksen Jumala. Meidän omassa elämässä, meidän perhe-elämässä, meidän seurakunta-elämässä Jumala on järjestyksen Jumala. Hän sanoo täällä, että sillä jos joku ei osaa hallita omaa kotiensa, kuinka hän voi pitää huolta Jumalan seurakunnasta? Älköön hän olko äsken kääntynyt, ettei hän paisuisi ja joutuisi perkeleen tuomion alaiseksi. Ajattelee, sanotaan selkeästi, että kaitsija ei voi olla just kääntynyt uskoon tullut. Miksiköhän? Mä uskon juuri siksi, että me tarvitaan Jumalan hengen antamaa sanaa, opetusta ja kasvua uskoon. Meidän tulee janota ja halaja tästä sanan väärentämätöntä maitoa, että me kasvettaisiin siinä uskoelämässä. Joskus puhutaan siitä, että alkoholisti, joka on todella selkeästi pelastunut, päässyt kadulta pois ja päässyt sieltä juomingista pois, niin ymmärrettävää on, että ei tätä ihmistä voi kohta laittaa kadulle julistamaan evankeliumia. Tai että henkilö, jolla on joku muu asia, joka on kietonut, niin me ei voi, mä ymmärrän, että Jumala kasvattaa jokaista, jonka hän ottaa huomaansa ja käyttöönsä. Mä uskon, että hän kasvattaa ja kouluttaa. Ja kaitsijan tehtävä ei ole kuitenkaan mikä tahansa tehtävä. Ja hänellä tulee olla myös hyvä todistus ulkopuolella olevilta, ettei hän joutuisi häväistyksen alaiseksi eikä perkeleen paulaan. Niin myös seurakuntapalvelijan tulee olla arvokkaita, ei kaksikielisiä, ei paljon viinin nauttijoita, ei häpeällisen voiton pyytäjiä, vaan sellaisia, jotka pitävät uskon salaisuuden puhtaassa omassa tunnossa. Amen. Ajattelin, miten kaunis lause. Jokainen meistä voisi ottaa tämän lauseen omakseen. Mutta sellaisia, jotka pitävät uskon salaisuuden puhtaassa omassa tunnossa. Jos oma tunto ei meitä syytä eikä soimaa, niin ollaan vapaita. Mutta jos oma tunto soimaa ja syyttää mistä tahansa, niin silloin meillä on aika tehdä se juuri se parannus. Juuri silloin on parannuksen teon paikkaa. Mutta heitäkin koeteltakoon ensin, sitten palvelkoot, jos ovat nuhteettomat. Mä löydän Raamatusta paikan, jossa sanotaan, että apostolit rukoilivat yhdessä ja Pyhä Henki lähetti heitä. Että ei ihmiset valitse, että kuule sinä oot meidän seurakunnan lähettiläs ja me lähetetään nyt sut ampumaille ja tuetaan sua. Onko varma, että Jumala on tämän ihmisen valinnut?
Mä en tiedä, miten kaikissa seurakunnissa tänä päivänä toimitaan, mutta mä vaan luen Jumalan sanasta, miten siellä ohjeita annetaan. Sitten tulee vaimoille sanaa. Samoin tulee vaimojen olla arvokkaita, ei panettelijoita, vaan raittiita, uskollisia kaikessa. Amen. Tässä vaimojen kohdalla sanotaan sanaa panettelija. Arvokas. Raitis. Varo, ystävä, sitä, että sä ajattelet, että ei sillä ole mitään haittaa, jos mä muutaman kerran naukkailen illalla sitä lasillisesta punaviiniä. Tämä on muuten aika tavallista uskovien keskellä. Että jos nyt pikkasen otan tuossa ihan vaan, kun sydämestä tuntuu ottavan taas tänä päivänä. Tiedätkö, se on vaarallinen, se on oikeasti. Siinä saattaa käydä, tiedätkö, helposti niin, että se tuntuu ja maistuu niin tosi hyvältä. Että tulipa tosi mukava olo ja tuntuu, että ei ne huoletkaan enää niin rasittanut mua, kun mä... Ja saattaa olla, että mitä se haittaa, jos mä otan toisen lasillisen. Sitten kohta onkin semmoinen aika helppo olo. Mutta tiedätkö, että jos on oma tunto on puhdas, rakas, niin jos oma tunto alkaa soimaamaan siitä, että me ei ollakaan raittiita. Mä sanon, mä kolkutan sun sydämelle, ystävä, tällä hetkellä. Jos sulla on tällainen houkutus sydämessä, niin kuin yksi sanoi, että mun täytyy ottaa mun mieheni kanssa, koska meillä ei muuten ole sopu keskenään, ellei mä ota hänen kanssaan. Ei se ole sen väärti sopu. Siellä se on liukas ja käärme. Viini on viisasti juoma ja... Ja se on täynnä kyykäärmeen kähyä sanan mukaan sitten, kun me sitä juodaan. Seurakunnan palvelija olkoon yhden vaimon mies ja lapsensa ja kotinsa hyvin hallitseva. Sillä ne, jotka ovat hyvin palvelleet, saavuttavat itselleen kunnioitettavan aseman ja suuren pelottomuuden uskossa Kristuksessa Jeesuksessa. Atle, eikö olekin niin, että kun me tiedetään, että me ollaan tehty oikein, ja kun me tiedetään, että me ollaan Jumalan sana ei niin kuin ole meille sellainen kompastuskivi, että tuossa kohti se ei piakkaan mun kohdalla paikkaansa. Niin me saadaan olla rohkeita Kristuksessa, kun me tiedetään, että meillä on Jumalan sanan kunnioitus sydämessä. Amen. Ja Jumalahan meitä siihen opettaa. Eihän me olla, ei kukaan ole seppä syntyissä, kun me tullaan uskoon, niin me monta kertaa saadaan kompuroja ja kaatuilla. Me tiedetään, minkälainen pieni lapsi, kun se on konttausvaiheesta päässyt ulos. Niin se yrittää ja se haluaa kävellä. Se nousee ja yksi tajuaa, että se kaatuukin. Eipä ole tasapaino kunnossa. Samalla tavalla on hengellisen lapsen kohdalla, että ei se nyt ole heti valmis lähteä juoksemaan ja kävelemään. Se täytyy harjaannuttaa. Ja se on sitä kasvua Kristuksessa. Harjaannuttaa, että pysyy todellakin pystyssä. Amen. Sillä ne, jotka palvelevat... Hyvin palvelevat saavuttavat itselleen kunnioitettavan aseman ja suuren pelottomuuden uskossa Kristuksessa Jeesuksessa. Vaikka toivon pian pääseväni sinun tykösi, hän sanoo Timoteokselle, kirjoitan sinulle tämän, että jos viivyn tietäisit, miten tulee olla Jumalan huoneessa, joka on elävän Jumalan seurakunta, totuuden pylväs ja perustus. Ja tunnetusti suuri on jumalisuuden salaisuus, hän, joka on ilmestynyt lihassa, vanhurskautunut hengessä, näyttäytynyt enkeleille, saarnattu kansojen keskuudessa, uskottu maailmassa, otettu ylös kirkkauteen. Me tiedetään, että ilmestyskirjassa puhutaan enkelin kirjeestä seitsemälle seurakunnalle. Ja sanotaan, että ne seitsemän tähteä on ne enkelit ja ne seitsemän lampun jalkaa on ne seitsemän seurakuntaa. Ja oikeastaan melkeinpä kaikissa, onko yhtä lukua ottamatta tai kahta, että ei sanota suoraan, että tehkää parannus. Vaan kaikissa näissä seurakunnissa kehotetaan parannuksen tekoon. Se minulla on sinua vastaan ja se minulla on sinua vastaan. Tehkää parannus. Amen. Vielä täällä yksi tärkeä kohta. Tämä on nyt kolossalaisten paavalinkirja, ensimmäinen kolossalaisten kirja, ensimmäinen luku, tai ensimmäinen kolossalaisten luku.
Sillä hänessä luotiin kaikki, mikä taivaassa on ja maan päällä on, näkyväiset ja näkymättömät, olkoot ne valtaistuimia tai herrauksia, hallituksia tai valtoja. Kaikki on luotu hänen kauttansa ja häneen. Ja ennen kaikkea, hän on ennen kaikkea ja hänessä pysyy kaikki voimassa. Ja hän on ruumiin, se on seurakunnan pää. Kristus on seurakunnan pää. Amen. Joka on alku, esikoinen kuolleista nousseiden joukossa, hän on kaikessa ensimmäinen. Jotenkin vain tuntuu siltä joskus välillä, että tämä seurakunnan pää pistetään syrjään. Ja sitten ihmiset siellä seurakunnassa tekee niitä päätöksiä, niitä lakeja, joita pitää sitten noudattaa, vaikka ne eivät olisikaan Jumalan mielen mukaisia, Jumalan tahdon mukaisia. Mä menen lyhyesti nyt Johanneksen ilmestykseen. Me tiedetään, että Johannes, minä Johannes, teidän veljeni, joka on teidän kanssanne, olen osallinen ahdistukseen ja valtakuntaan ja kärsivällisyyteen Jeesuksessa. Minä olin Jumalan sanan ja Jeesuksen todistuksen tähden saaressa, jonka nimi on Patmos. Hän sanoi, että minä olin hengessä Herran päivänä. Minä olin hengessä Herran päivänä ja kuulin takani suuren äänen, ikään kuin pasunan äänen, joka sanoi, kirjoita kirjaan, mitä näet, ja lähetä niille 7 seurakunnalle. Ja täällä luetellaan ne seurakunnat. Se on Efeso, Smyrna, Pergamon, Tyatira ja Sarde ja Philadelphia ja Laodikea. Nämä 7 seurakuntaa täällä mainitaan. Ja minä käännyin katsomaan, sanoi Johannes, mikä ääni minulle puhui, ja kääntyessäni minä näin 7 kultaista lampunjalkaa. Ja lampunjalkain keskellä ihmisen pojan muotoisen pitkäliepeiseen viittaan puetun ja rinnan kohdalta kultaisella vyöllä vyötetyn. Voitko ajatella hetkeksi tämän kuvauksen mielessäsi, miltä se näyttää? Ihmisen pojan muotoinen, pitkäliepeiseen viittaan puettu, rinnan kohdalla kultaisella vyöllä vyötetty, ja hänen päänsä ja hänen hiuksensa olivat valkoiset niin kuin valkoinen villa, niin kuin lumi, ja hänen silmänsä niin kuin tulen liekki. Ajattele tätä näkyä. Tämän Johannes näkee. Hänen jalkansa olivat ahjossa hehkuvan kiiltävän vasken kaltaiset, ja hänen äänensä oli kuin paljojen vetten pauhina. Ja hänellä oli kädessään 7 tähteä, ja hänen suustaan lähti 2-teräinen miekka, ja hänen kasvonsa olivat niin kuin aurinko, ja se, joka täydeltää terältää, paistaa. Voitko kuvitella mielessäsi tämän näyn? Miten valtava se oli. Ja varmasti sitä oli vaikea katsoa. Minä näin hänet, kaaduin minä kuin kuolleena hänen jalkojensa juureen. Johannes aivan kuin hengettömänä kaatui tämän ilmestyksen edessä. Valtava ilmestys. Olenko sinulle joskus puhunut, kun eräs taiteilija teki mulle lahjaksi erään taulun. Olin häneltä tilannut muutaman taulun perheessäni syntymäpäivälahjaksi, pari eri taulua, ja sitten hän halusi antaa mulle jonkun lahjan. Minä en tiennyt, mitä se oli se lahja, se oli vaan mustaan ruskeeseen paperin kääretty, ja hän sanoi, että kun mene kotiin, niin kato sitten. Ja mua kiinnosti aivan valtavasti, se oli tämän kokoinen, ja ruskea paperi ympärillä, ja lähdin sieltä sitten kotiin ajamaan, ja mä voin vakuuttaa sulle, että mä menin ensimmäisen mutkan taakse. Ja silloin mä menin käsijarrun päälle ja päätin, että nyt mä katson, että mitä se voi olla. Mä avaan sen kankaalle piirretyn sen teoksen sieltä ja mä katson sitä aivan hämmästyksissäni. Mun on heti soitettava tälle henkilölle. Mä kysyin häneltä, että kerro minulle, mitä tämä on. Niin hän sanoi, että hänellä oli työn alla hedelmä asetelma asiakkaalle, ja hänen kasvojensa eteen tuotiin koko ajan jotain muuta, siis silmiä eteen tähän.
Ja mä en kyennyt maalaamaan sitä hedelmäasetelmaa, joten minun piti siirtää se syrjään ja ottaa puhdas kangas ja ruveta maalaamaan sitä, mikä hänen silmien edessä oli. Ja tiedättekö, siinä kuvassa on Jeesuksen kuva. Hänelle sanotaan, että sä et voi piirtää kuvaa Jumalasta. Hän sanoi, että ei, minä teen tämän Herran palvelijattarelle. Hänelle sanotaan, ei palvelijalle, vaan ystävälle. Mä kysyin häneltä, tiesikö hän, että se on Jumalan sana. Minä en kutsu teitä enää palvelijoiksi, vaan minä kutsun teitä ystäviksi. Se oli kyllä pysähdyttävä se taulu. Hän kertoo, että hänen piti piirtää se, koska hänelle annettiin se kuva. Mutta se, mitä varten se oli niin ihmeellinen, tavallaan liittyy tähän Raamatun paikkaan. Me ollaan nähty Jeesuksesta kuvia varmaan elämämme aikana eri taiteilijoiden näkemyksiä, eikö vaan? Toinen näkee sen tällä tavalla, toinen näkee tällä tavalla. Kukaan ei ole Jeesusta nähnyt tämä sukupolvi, eikä edellinen, eikä edellinen, eikä edellinen. 2000 vuotta sitten hän eli maan päällä. Tämä kuva oli ihmeellinen. Siinä on kuva niin kuin tätä myöten ja sitten pään yläpuolella jonkun verran vielä tyhjää. Se, mikä mua siinä hämmästytti, hänellä ei ollut mustat hiukset, vaan vitivalkoiset. Pitkät valkoiset hiukset laskeutui tänne näin hänen kasvojensa ympärillä. Hänen päänsä ja hiuksensa olivat valkoiset niin kuin valkoinen villa, niin kuin lumi, ja hänen silmänsä kuin tulen liekki. Mä hämmästyin, sillä mä tiesin, että Raamatussa sanotaan niin, että Jeesuksen hiukset on valkoiset. Mä en ole koskaan nähnyt valkoisena hiuksisena Jeesusta maalattavana. Ja se oli hyvin puhutteleva. Mä vein sen sitten taiteilijallemme Oulussa eräseen taideliikkeeseen. Mä näytin sitä kangasta, että minkälaiset laittaisit tähän kehykset. Se nainen sanoi, että siinähän on Jeesus. Näistä, aamen, sinä et ole kaukana Jumalan valtakunnasta. Ja hän laittoi siihen sellaiset, kun hän taiteilijana sen näki. Mä sanon sinulle, että minä en palvo sitä kuvaa millään tavalla. Minä en joka päivä pysähdy sen eteen ja ihmettele sitä. En todellakaan. Se on meidän eteisen seinällä. Eräs henkilö, joka tuli meille ja näki sen, sanoi minulle, Pirkko, mun on sanottava sinulle yksi asia. Hän oli Kreikassa miehensä kanssa lomamatkalla ja siellä oli kerjäläinen kadunkulmassa. Ja hän vei sille nakkas ylimielisesti muutaman kolikon sinne kerjäläisille. Mutta se jäi häntä sitten vaivaamaan kovasti. Ja hän seuraavana päivänä hän sanoi miehelle, että mennään ja etsitään se kerjäläinen, että minä haluan antaa sille, koska mulla on mistä antaa. Ja hän sanoi, että 2 viikon ajan hän etsi sitä miestä siellä Kreikassa ja hän ei sitä löytänyt. Hän seisoo siinä taulun edessä se nainen ja sanoi, Pirkko, tuossa on sen kerjäläisen sille. Tämä nainen pysähtyi tämän kuvan ääreen ja tämä kuva puhutteli häntä. Hän ei ollut elävässä uskossa oleva henkilö. Jumala on voimallinen. Hän puhuu tavallaan ja puhuu toisellaan. Hänellä oli oikeassa kädessään 7 tähteä ja hänen suustaan lähti 2 teräinen terävä miekka. Hänen kasvonsa olivat niin kuin aurinko, kun se täydeltä terältä paistaa. Ja kun minä hänet näin, kaaduin minä kuin kuolleena hänen jalkojensa juureen. Ja hän pani oikean kätensä minun päälleni sanoen, älä pelkää, minä olen ensimmäinen ja viimeinen. Ja minä elän. Minä olin kuollut ja katson, minä elän aina ja iankaikkisesti. Ja minulla on kuoleman ja tuon elän avaimet. Kirjoita siis, mitä olet nähnyt ja mitä nyt on ja mitä tämän jälkeen on tapahtuva. Amen. Me tiedämme kaiken, mitä tähän asti on tapahtunut meidän elämämme aikana. Mutta me ei vielä tiedetä, mitä tuleva on. Me tiedetään vain, miten Jumalan sana asian ilmoittaa ja ilmaisee. Rakas, mä rukoilen sitä sun kanssasi, että sinä alat käymään Suomessa hengellistä sodankäyntiä. Kaikkia pimeyttä, eksytystä ja vääryyttä vastaan. Ja rukoillaan, että Suomessa tulee paljon sellaisia Jumalan kutsumia kaitsijoita ja paimenia suomalaisiin seurakuntiin. Jeesuksen nimessä, että alampaat ja opetuslapset saa opetusta. Monet ovat eksyneet, monet ovat hairahtuneet, monet ovat kääntyneet ihan pois seuraamasta Jeesusta. Ja se on surullista. Isä, me kiitetään siitä, että meillä on yhteys ja rakkaus keskenämme. Sinä, joka tiedät kaiken, sinä, joka olet yläpuolella kaiken inhimillisen ymmärryksen, sinä olet läsnä tässäkin hetkessä sekä siellä että täällä.
Herra, käy, Herra, erityisesti siunaamaan ystäviä. Siunaamaan, Herra, kutsu puoleesi, Herra, vedä puoleesi. Anna oikein semmoinen oikein vähkevä parannuksen teon voima ihmisten ylle, että oikein tuli semmoinen katuva sydämen asenne. Kiitos, Herra, että tässä me olemme. Ole meille armollinen. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen.